täällä on siis laitettu tonne aluslautoja, villoja ja sit toista tarkoitus tuossa niin ilmansulkupaperi siihen päälle ja sitten lautalattia. Tässä näitä lautoja nyt sitten ois. Mä ois tulossa sinne lattiaan sen ilmansulkupaperin päälle ja sitten hiotaan ja maalataan. Tässä sitä nyt sitten istuskellaan kaiken projektin keskellä. Talossa rupeaa pikkuhiljaa alkaa asiat mennä eteenpäin ja remontti on lähtenyt käyntiin ja tuntuu tosi hyvältä. Ja salaman nopeasti avasin kahvilankin, että tänään on avajaispäivä. Tervetuloa kaikille sinne maistelemaan tämän kesän herkkuja, ritakakkua, toskapiirakkaa ja täytettyjä croissantteja ja paljon muuta. Tervetuloa! Niin, tässä kuule kävidään silleen hassusti. Ensin saatiin aamu 8, että ruohonleikkuri toimii kauniisti hienosti ja sitten saatiin leikattua ruohoa ja yhtäkkiä ruohonleikkuri tyssäs keskelle ajoväylää tälleen. Hieno. Tuommoinen kiinnike, uusi kiiltävä. Saatiin sinne, niin nyt pysyy johtokin paikallaan. Katsotaan nyt sitten. Toivottavasti tästä voi tulla sellainen koko perheen olohuone ja keitos. Tervetuloa nauttimaan kahvilantunnelmasta ja hiljaisuudesta ja rauhasta ja linnun äänestä ja kaikesta kaunista.